punnerus menee alas! Saa tulla! Minä painan kelloa! Showman Playboy! Taas mennään, hyvää jouluodotusta kaikille. Kiva odottaa tätä joulua tänään niin sun kanssa täällä. Hyvät naiset ja herrat, kuten huomaatte, tänään meitsi videolla vieraana suomalaisen viihteen konkari Niko Saarinen. Mitä sulle kuuluu? Kiitos kutsusta. Kiitos kutsusta. Ihana tulla tänne, koska aina niin tittelit vaihtuu, mutta aina hän ylistää mua. Ja meillä on ollut oikeesti ihan superhauskaa. On, mutta mun on pakko sanoa tähän alkuun se, että viimeksi mä kutsuin sut kuvauksiin, mutta tällä kertaa sä kutsuit mut. Pakko. Joo, sä jäät mun koukkuun. Joo, ja näyttökerrat laskussa, joten mun oli pakko soittaa Jakelle, että Jake nyt. Mä tiedän, sun ura on mun varassa. Kyllä, no käytännössä. Tänään me duunataan 6 sekunnin haaste. Toinen antaa toiselle käskyn, tee tämä 6 sekunnin, homma on hyvin legendaarinen ja yksinkertainen. Kun sä oot saanut vastauksen maaliin, sen jälkeen sä painat tätä ihanaa kelloa. Niko, onko säännöt ymmärretty? On. Onko hyvä fiilis? On, mutta voidaanko kertoa myös, että me tehtiin mun kanavalle video. Me voidaan kertoa se nytkin, eli Nikon kanavalle tehtiin video, missä meitsi on fiittaamassa ja siellä paneudutaan. Vähän siellä vedetään pameja. Sulla on 6 sekuntia aikaa luetella 3 suomalaista kohujulkista. Niko Saarinen, Johanna Tukiainen, Amanda Harkimo. Tiedätkö sä, ihminen, ketä sanoo mut ja Johanna Tukiaisen samassa niin kuin lauseyhteydessä, niin mä oon vähän ikuisesti ehkä katkera. Amanda on ihana. Amanda on huikea. Joo, Amanda siis soittaa Jokerettan kotipeleissä, missä meitsikään paljon niin musiikkia. Ja Amanda on ihan huikea. Ja mä luulen, että sä tykkäät myös pikku Amandoista. Kyllä mä tykkään. Koska sä käyt tällä hetkellä vähän kuumana, tai no sä kyllä kestät kaiken, niin sä et välttämättä, ei toi tunnu sun missään. Mut joka tapauksessa nyt sulla on mahdollisuus ottaa takaisin, nimittäin sulla on 6 sekuntia aikaa räpätä freestylia ja haukkua mua. NYT nyt! Jake lahesta, koska Riihimäki ois vaikea lausua. Ja 6 sekuntia. Ei hyväksytty. Ei nyt lähtenyt, nyt. Nyt niin kuin mä sanoin, että mä olin pettymys. Okei, sä olit pettymys. Mä olin pettymys myös itselläni. Mut sähän olet aina ollut. Mikä toi on? Nyt ollaan taas siinä vaiheessa, että YouTube saattaa iskeä tähän K18 leiman, mut sulla on tasan 6 sekuntia aikaa lypsää tota hanskaa niin kuin sä lypsäisit mua. 1. Niko, sulla on 6 sekuntia aikaa nimetä 3 Star Wars-elokuvien hahmoa. 1. Robotsi. Karvaturri. 4. Rautanaamio. 6. No siis sanotaanko noin, että noista ei ollut mikään niin kuin oikea hahmon nimi. Tiedätkö sä, mitä mä en ole ikinä koskaan milloinkaan kattonut yhtään leffaa? Et sä oikeesti ole kattonut yhtäkään Star Warsia? En. Mä tiedän, että sulla on välillä aina se musta naamio. Mä tiedän, että se liittyy niin kuin Exorcistille. Joo, eli siis se on Darth Vader. Tiedätkö mikä on Darth Vader? En. No se musta. Joo, se on se musta. Joo. Se on se mustaisuus. Se on niin kuin, se on tosi paha. Mut se karvaturri, sehän on Chewbacca. Joo. Ja sitten sanot robotti. Niin se pieni. Joo, se on Achu-Dichu. Nyt tilanne on studiossa niin kuin ihan hieman liian lämmin. Ja live-yleisö, pitäkää ääntä! Come on! Sulla on 6 sekuntia aikaa luetella 3 asiaa, mikä tekee sut onnelliseksi just tänään nyt. Se, että mä menen Arttu Lindamonin kanssa pelaa sulkapalloa, se, että mä pääsen tekemään mun rakasta työtä, eli kuvaa YouTubea vielä sun kanssa tänään, ja se, että mä pääsen tänään aikaisin nukkumaan. Toi oli tämmönen niinku kevennys multa nyt, tää ihanaa, että sä dikkaat kuvaa munkaan videoa, vaikka se nyt ei ehkä oo tän videon aikana vaikuttanut siltä. Okay. Hän on niinku melkein käynyt mun kimppuun, hän on lypsänyt mut niinku aivan loppuun. Eli tässä voidaan todeta, että siis mähän on niinku, mä oon väkivaltainen, mä oon ilkeä, eli siis mähän on ihan paska jätkä. Sä oot ihan paska jätkä, ja mä mietin just, että miksi mä oon täällä. Kun mä mietin kans ihan samaa. Vittu, mä lähden himaa. Lähden niinku vittuun tai kyllä. Lähden menee, tiiätsä. Vittu, se on ihan sama saatana. Pidä tonkaan. Ei ku hei, tää on niinku, tiiätsä, ota tää menee. Noniin, lähden menee. Avaa sovi ja lähden menee. Älä huu! Lähden vittu! A few moments later. Mä en uskalla avaa ovea, kun mä pelkään, että sä heität mua jollain. Jos sä heität, niin mä teen susta nettiuutisen. Joo, ja mä hankin sulle lähestymiskielon, jos tuut vielä yhtäkään lähemmin. Vittu, mä en Lahteen tulisi ikinä, vaikka maksettaisi. Ja mulla pyörii nyt omaakin puhelimessa kamera, koska... No.
Niko. Sulla on 6 sekuntia aikaa nousta tähän pöydälle ja tehdä yksi punnerus. Aika alkoi nyt. 2, 3, 4. Punnerus! Mikä se on? Mikä on punnerus? Se on punnerus! Jumalauta! Ei jumalauta, mene alas! Mikä on punnerus? Mene alas! Saat hullu! Minä painan kelloa! Niko Saarinen ei osaa tehdä yhtäkään punnerusta. Joo, se on sun vuoro. Anteeksi. Okei. Arttu. Nyt mä lähden menee! Nyt! Tää oli viimeinen tikki! Kiitos! Vaikka Arttu on mun paras kaveri, mä rakastan sitä, mutta sä et voi sekoittaa meitä. Kiitos! Sulla on 6 sekuntia aikaa ottaa puhelin. Okei. Okay. Otas se valmiiksi. Okei, okay, mä otan sen valmiiksi. Joo. Avaa sun snappi. Joo, se on auki. Ja meillä on 6 sekuntia aikaa ottaa semmonen tosi hellyyttävä kaverikuva sun snappi. Okei, okay. Saakaa nyt. Se on hieno. Mitä mä kirjoitan kuvatekstiksi? Onks mitään väliä? Niin mun piti painaa tota, mut mä onnistun. Onnistun. Se näyttää siltä, kun mä oltais jääks tultu laivalta. Menty niinku karaokebaarin kautta. Siitä jatkoille Lahteen, sieltä samoilla silmillä aamujunalla tänne studioille, mutta joo. Niko, sulla on 6 sekuntia aikaa nimetä 4 Arttu Lindemanin kappaletta. Läikkyy, tunteisiin, faijas. Hukutaan. Joo. Menikö oikein? Meni oikein, mutta ainoa mikä siellä oli, että tunteisiin, niin sen biisin nimi on Menee tunteisiin. Mutta koska toi meni niin hienosti, niin kyllä Niko, tää oli ihan täyden 10 suoritus. Tai sanotaan, että 9, mutta niin kun, mä hyväksyn tuon. Mä toivon, että Arttukin hyväksyy. No hyväksyy. Siis tiedättekö, niin kun nyt on pakko sanoa, että meitsi dikkaa kyllä Artun biiseistä. Oikeesti. Joo, oikeesti. Myös, siitä on kiva. Ja sit sanotaanko, että varmaan just niin kun tää tunteisiin menee tunteisiin, se on kiva vetää livenä, kun siinä on semmosti, että rytinää ja ryskettä. Ja muistakaa hyvät katsojat käydä katsomassa Niko Saarisen YouTube-kanavalta video, jossa itse allekirjoittanut Showman Playboy vierailee. Kyllä, se oli aikamoista tykitystä, mutta mä sanon, että tänään kyllä mentiin niinku asteen pidemmälle tällä puolella YouTubea. Kyllä, mahtavaa. Mutta mennään seuraavassa videossa. Paina peukku ylös. Ihan oikeasti paina se peukku ylös, jos sä haluat uudestaan Nikon meikäläisen. Video. Laitetaan joku haaste niillä. No laitetaan joku haaste. Tehdään vaikka, jos tulee 5000 tykkäystä. 5000 tykkäystä. Niin tehdään varmasti Nikon kanssa uudenlainen. Jep, se oli siinä. Niin se oli siinä. No niin, moi moi! Mikä showman Playboy? Katsokaa tota Playboyta.